Hyvää päivää ja Jumalan rauhaa. Mä laitoin tuohon semmoisen voimakkaan otsikon, että Jumalaton Jumalan seurakunta. Ja tämä puhe on ollut itse asiassa niin kuin minun sydämellä noin 2 viikkoa. Mutta nyt tuo Marko ja Marianne Syknel kävi täällä ja me rukoiltiin voimakkaasti, puhuttiin hengellisiä asioita ja rakennuttiin yhteisestä uskosta. Sitten me voimakkaasti rukoilimme yhdessä ja tuli semmoinen kokemus, että nyt on aika julkaista tämä puhe. Ja se on lähtenyt liikkeelle tästä, kun tämä Sievin kappalainen Anita Leppälä vihkii samaa sukupuolta olevan pariskunnan. Ja tämä on jo tapahtunut 3. kerran, eli hän sanoi, että kyllä, tämä on nyt 3. kerta, kun toimin näin. Teen ilmoitukset itse, jottei kenenkään muun tarvitse. En halua toimia tässä salaa, vaan rehellisesti. Olen antanut itseni ilmi heti toimituksen jälkeen, Leppälä perustelee. Ja tämä on nyt niin kuin 3. kerta. Ja Jukka Keskitalo, Oulun piispa, hiippakunnan piispa, on sitten kutsunut tämän Leppälän puhutteluun. Raamattussa on sillä tavalla, että missä synnintekijän tuomio ei tule pian, siinä syntiset oppivat syntiä tekemään. Ja tässä kirkon tilanteessa on nyt semmoinen, että näitä tulee kuin sieniä sateella, näitä varsinkin pappeja ja kappalaisia, jotka vihkii samaa sukupuolta olevia ihmisiä niin sanottuun avioliittoon. Ne voi siunata niitä, mutta Jumala ei siunaa. Että Jumala ei koskaan luvannut siunata ohi hänen sanansa. Raamatussa on, vain miehiä ja naisia ja niin edelleenkin. Minusta ainakin näyttää, että täällä on edelleenkin miehiä ja naisia, tyttöjä ja poikia täällä maan päällä. Ja Jumala ei siunaa ketään muuta kuin miehiä ja naisia avioliittoon. Se on vain tasan tarkka. Ja sitten mikä minulla on tässä mielessä, niin Johanneksen evankeliumissa alussa sanotaan, että alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan tykönä, kaikki on saanut syntynsä hänen kauttaan ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisten valkeus. Valkeus loistaa pimeydessä ja pimeys ei sitä käsittele. Ja sitten täällä sanotaan tästä sanasta, hän tuli omiensa tykö ja hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Ja 14 jae. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Ja me katselimme hänen kirkkauttansa sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Eli sanotaan, että alussa oli sana, sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Sitten jae 14. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellä. Puhutaan Jeesuksesta, niin kuin Jumalan sanasta, Jumalan sanana. Vanha testamentti kokonaan puhuu, että Jumala ilmestyi profeetoille Herran sanan kautta. Elia profeetta oli paossa Iisepeliä siellä erämaassa luolassa, niin siellä sanotaan näin, että ja Herran sana tuli Elialle. Ja hän kysyi, mitä sinä täällä teet, Elia? Ja Elia vastasi, että minä olen paossa Iisepeliä, hän haluaa tappaa minua. Eli Herran sana tuli Elialle ja hän kysyi, mitä sinä täällä teet, Elia? Eli Jeesus on Jumalan elävä sana. Ja hän tuli lihaksi. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellä. Siis Jeesuksessa, Kristuksessa, Jumalan tämä pyhä sana tuli lihaksi. Tämä Jumalan sana, siinä lukee, että pyhä Raamattu, se on se Jumalan elävä sana. Se on Jumala itse, koska siellä sanotaan, että alussa oli sana, sana oli Jumalan tykönä, sana oli Jumala. Eli Jumala ilmestyy tässä sanassa. Hän on sana. Jeesus on elävä sana. Ja hän ilmestyi sanan kautta.
Täällä sanotaan, että alussa Jumala loi heidät mieheksi ja naiseksi. Mieheksi ja naiseksi hän heidät loi ja sanoi, että lisääntykää ja täyttäkää maa ja siunasi heidät. Eli Jumala sanoo itse täällä sanassaan semmoisen, että hän loi miehen ja naisen. Ensiksi miehen ja sitten avuksi tälle miehelle tämän naisen. Ja sanoo, että lisääntykää ja täyttäkää maa. Jumala oli sanonut, että ei ole ihmisen hyvä olla yksinänsä. Minä teen hänelle avun, joka hänelle on sopiva. Ja hän muovasi sitä Aadamin kylkiluusta sen Eevan ja teki sopivan avun. Ja Aadam ihastui tästä. Nyt tämä Jumalan sana koitetaan niin kuin murentaa totaalisesti tämmöisellä opetuksella, tämmöisillä sanoilla, että vihitään homoseksuaaleja. Täällä niin kuin tämä Anita Leppälä sanoo, että täällä lukee tässä jutussa, että virallisesti evankelis-luterilaisen kirkon linja on, että samaa sukupuolta olevia pariskuntia ei voida vihkiä avioliittoon. Eli virallinen kanta luterilaisella kirkolla on, ettei viitä avioliittoon, mutta sitten kuitenkin vihitään ja sallitaan vihkiä. Eli tämä on aivan sana helinää, tälle minkäänlaista merkitystä. Leppälä kertoi tapahtuneesta piispalle omatoimisesti sähköpostitse. Myös vuonna 2020 tekemistään samaa sukupuolta olevien parien vihkimisestä Reisjärvellä ja Kokkolassa hän kertoi avoimesti. Avoimesti. Ja sitten tämä Eija Nivalahan vihki siellä hänen poikansa ja hänen miesystävänsä vihki avioliittoon ja siunasi heidät. Mutta Jumala ei vihi eikä siunaa. Se on vain jumalaton teko, jumalattomien ihmisten jumalaton teko. Ja tällä Anita Leppälälläkään ei ole Jumalan kanssa mitään muuta tekemistä kuin nimi siellä kirkonkirjoissa, että hän on kappalainen luterilaisessa kirkossa. Mutta Jumalan kanssa hänellä ei ole minkäänlaista tekemistä, koska hän sotii Jumalaa vastaan, sotii tätä Jumalan pyhää raamattua vastaan, joka on kirjoitettu sana, mitä Jumala haluaa meidän tekemään täällä elämässä. Ei ole olemassa minkäänlaista muuta avioliittoa kuin miehen ja naisen välinen avioliitto. Ei ole olemassa muun sukupuolisia, ei ole olemassa naisoletettuja ja miesoletettuja. Ei ole olemassa tyttöoletettuja ja poikaoletettuja. On vain naisia, miehiä, tyttöjä, poikia. Sillä sivun. Ja mitä siihen lisätään, se on paholaisesta. Ja se, mikä tämä sananpaikka on ollut sydämellä, se ajatus, että Jumalat on Jumalan seurakunta. Elikkä Jumalaton on isolla kirjaimella ja Jumalan seurakunta on pienellä kirjaimella. Se on tämän maailman Jumala, josta Paavali kirjoittaa, että tämän maailman Jumala, joka on paholainen, tämä on se seurakunnan oikea nimi, Jumalaton Jumalan seurakunta. Mitä me tehdään semmoisella seurakunnalla, mitä tarkoitusta semmoisella seurakunnalla on, joka ei noudata tätä Jumalan sanaa? Eikö silloin kannata perustaa oma semmoinen seurakunta, jossa ei ollenkaan tätä Jumalan sanaa? Miksi pitää sotkea Jumalan seurakunta? Kysympä vaan. Ja tästä tulee Jumalan tuomio, niin kuin ilmestyskirjan lopussa sanotaan, ihan siellä viimeisellä lehdellä sanotaan tällä tavalla, että minä todistan jokaiselle, joka tämän kirjan profetian sanat kuulee, jos joku panee niihin jotakin lisää, niin Jumala on paneva hänen päällensä ne vitsaukset, jotka ovat kirjoitetut tähän kirjaan. Ja jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osan, mikä hänellä on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, josta tässä kirjassa on kirjoitettu. Hän, joka näitä todistaa, sanoo, totisesti minä tulen pian, aamen, tule Herra Jeesus. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa, aamen. Ja se on ujuttautumassa myös vapaisiin suuntiin. Tiedän asioita helluntai-kirkon sisältä. Onneksi on helluntai-seurakuntia, jotka on, ei kuulu tähän helluntai-kirkkoon, mutta helluntai-kirkonkin sisällä, myös vapaa-seurakunnan sisällä, adventismissa, baptisteissa,
Joka puolella on täällä sisäpuolella jo tällä hetkellä koitetaan ujuttaa näitä samoja hapatuksia näiden vapaiden suuntienkin seurakuntien sisällä. Mutta minä sanoisin näin, että nouse Jumalan seurakunta, nouskaa todelliset uskovaiset. Pysykää siinä, mitä on kirjoitettu. Meillä käy, niin kuin Raamatussa sanotaan, että lopun aikana käy seulonta seurakuntien sisällä. Jumala seuloo. Se on, maailman lopussa on käyvä sillä tavalla, niin kuin Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on niin kuin nuotan kaltainen, joka kokosi monenlaisia kaikkinaisia kaloja. Ja enkelit tulivat ja erottelivat ne kalat. Hyvät he ottivat talteen, mutta huonot he viskasivat pois. Näin on käyvä maailman lopussa. Käy seulonta ja Jumalalla on viskimensä kädessään. Sillä seulottiin niitä nisuja ja ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Ruumenethan on sellaisia niin kuin akanat, eli on niin kuin jyvä. Se näyttää jyvältä, on vilja. On korsi ja tähkä siinä. Se näyttää aivan terveeltä. Siinä on hyvä tähkä, tulleepa hyvä sato. Pannaan puimakone töihin, ei olekaan jauhoja ollenkaan. Se on vain kuoret, ulkokuori. Ja Jumala tahtoo, että me ei olla pelkästään ulkokuori uskovaisia, vaan Jumala tahtoo, että me ollaan oikeasti sydämestä uskovaisia. Nämä jumalattomat uskovaiset, jotka näyttää päälle päin, niillä voi olla liperi kaulassa ja niillä voi olla paimensauva kourassa ja hiippalakki päässä ja ynnä muuta rensseliä ja muuta kaikkia. Ja nimi on kirkonkirjossa, että minä olen tämä ja se ja tuo, mutta ei minkäänlaista tekemistä Jumalan kanssa. Koska minä ajattelen sillä tavalla, että jos tätä kirjaa ei kunnioita, vaikka olisi mikä titteli ja kunnia-asema, piispa tai arkkipiispa tai niin kuin jotkut käyttää jo emerituspastorin nimeä, että korkeasti oppinut ja erittäin ansioitunut siinä tehtävässään, niin minä olen sanonut, että meillä ei ole mitään muuta emeritusnimiä kuin emeritussyntisiä. Me ollaan korkeasti oppineita, hyvin ansioituneita synnintekijöitä. Meillä on minkäänlaista ansiota Jumala edessä. Ainoa ansio, mikä meillä on, niin jos me satutaan uskomaan Jeesukseen Kristukseen, se on meidän ainoa ansio, että me ymmärretään tunnustaa syntimme, tehdä parannus Jumala edessä. Ja nämä väärät apostolit, nämä väärät paimenet, ne kerran joutuu Jumalan tuomioistuimelle, että he eivät ole pelkästään itse eksyneet, vaan he ovat eksyttäneet vielä monia muita. Ja siitä ne joutuu Jumalan tuomiolle. Minä saarnaan tätä sanaa, koska minä koen sillä tavalla, että niin kuin me ollaan siinä ajassa, jolloin ei enää kestetä tervettä oppia. Ei kestetä sitä, mitä Jumala sanassaan sanoo, vaan korva syyhyy haalitaan itselle opettajia. Ei kestä saarnata synnistä ja parannuksen teosta, että jos sinä teet syntiä, sä joudut kadotukseen. Mutta kaiken tämän keskellä ja kaiken tämän loppukanettina kuitenkin se, olitpa syyllistynyt vaikka minkälaiseen syntiin, niin kuitenkin Jeesus on kuollut sun puolesta Kolkatan keskemmällä ristillä, vuodattanut pyhän kalliin sovintoverensä Jumalan uhrikaritsa. Niin, että jos sinä parannuksen teet ja sinä käännyt ja haluat kääntyä, niin sinä voit saada syntis anteeksi. Ja Jeesuksen sana kuuluu, että mene, äläkä vast edes enää syntiä tee. Se ei tarkoita sitä, että kun sinä saat anteeksi ne synnit, että sä jatkasit edelleen sitä syntistä elämää, vaan se tarkoittaa, että täytyy olla todellinen oikea kääntymys. Ja myös tämänkin kappalaisen, niin kuin Eija Nivalan, ja kaikkien näiden väärien piispojen ja apostolien täytyy tehdä parannus Jumala edessä, jos he taivaaseen haluaa päästä. Jumalan siunausta, aamen.